Tästä on nopea hotellihuone esittely. Tää ei ole mun huone, mutta voidaan vähän vertailla mun ja Marian huonetta. Eli täällä me nähdään erittäin hieno kylpyhuone. On hienosti kaakeloitua marmoria ja on hiusten kuivaajaa ja lattialämmitystä löytyy. Erittäin hienot peilit, kolmiulotteisuus, hieno meikkipeili löytyy. Erinomainen suihku eri paineilla löytyy, voit itse päättää, tuleeko kovaa vai pehmeätä vesipainetta. Aika mukavan näköinen ja syvä uima-allas. Vessan pönttö on tilava, voit vaikka laittaa jalat suoraksi tuossa, kun paskalla. Vessan kansi toimii erittäin näppärästi. Vessapaperia löytyy. Sitten löytyy tietenkin vielä nenäliinoja näppärästi. Käsipyyhkeelle omat paikkansa. Hieno koko lattia matto, siistiä, puhdasta. Erittäin pehmeä sänky löytyy, lamppu, kahvin keittimet, erittäin paljon hyllytilaa, hieno televisio, vaatehuone, kokkausnurkkaus ja kaunis, kaunis näkymä kohti Bukarestia. Katsotaan, miltä mun huone näyttää. Sitten näettekin. Suurin mahtipontinen hotellihuoneeni onkin tässä. Meiltä löytyy naulakko, kaksi lasia, sänky, joka on korkeudeltaan 10 cm. Siihen mahtuu 1,5 ihmistä. Löytyy lamppua, rikkinäinen lamppu, ihan ok tietokoneasema, tuoli, ikkuna suoraan Romanian gettoon. Meiltä löytyy vessan pönttö, mutta kansi on itse asennettava. Myös vanha vierailija paskat löytyy tuolta. Onneksi minulla on kuitenkin pinkkiä vessapaperia. Hiusten kuivaaja, joka on toiminut viimeksi vuonna 1985. Sekä aika eksklusiivinen suihkuasema, jossa on myös asennettu pienimuotoinen uima-allas. Marje on hieman kiukkunen. Hän suorittaa tällä hetkellä aerobista harjoittelua. Ja se passitti mut ja Mikan kauppareissulle. Me lähtiin Lidliin hakemaan kananmunia, riisiä, kylmäsavulohta. Ja oli listalla vielä jotain. Onneksi mä kirjoitin ne ylös, koska Marja on nälkäinen, kiukkunen. Ja sille ei kannata nyt vittua. Vai miten on? Tää tulee turpaan. Niin, tulee turpaan. Joo. Tuota paskaa. Elikkä meillä on työjako. Mä oon aivot ja tää on Masul. Masul hoitaa korin. Ja mä hoidan tuotteet koriin. Katsotaan miten kaksi tahvoa selvii tästä. Me ei haluta saada Marjot turpaan kuitenkaan. Sarvista tulee joka tapauksessa. Ihan varmasti väärä makunen joku riisi niin. Tai joku tulee olemaan. Ja luonnollisesti me ei kaikkia tuotteita saatu yhdestä kauppaa, niin nyt tultiin vielä toiseen kauppaan. Ettiin makeuttamatonta mantelimaitoa. Joku on hieman nirso näiden tuotteiden kanssa, mutta ei se mitään. Sitä varten siellä on kaksi raavasta miestä täällä mukana. Kauppareissusta selvittiin. Kauas meidän pika meni. Varmaan 25 minuuttia ainakin löytää 4 tuotetta. Ja nyt meillä löytyy taksi, mutta tässä on tämmönen ihan näppärän näköinen romanialainen mummeli, joka antaa meille vähän kyytiä. En tiedä mihin tää vie meidät, mutta innolla odota. Joo, sano ei tarvitse taksi. Täällä on hyvä taktiikka täällä mummelin. Niin. Lämpö on varmaan 32 astetta saunassa. Yritetään savustaa meidät vaatteet pois. Siellä itse kyllä nakka dahkatakki kans päällä, mutta tästä voi tulla kuuma kyyti. Ihana romanialainen mummeli saattoi meidät hotellille. Housut pysyipä jalassa, eikä suostunut taaskaan ottaa rahoja vastaan, vaikka mä rahani potin esille, kun kyyti saatiin hotellille. Niin tää on hieno Romania, se ihmiset on oikeesti ystävällisiä. Ajoi ihan meidän vuoksi. Se asui siinä Lidlin vieressä kuulemma, mutta meidän vuoksi ajoi tähän 4 kilometrin päähän. Lähti takaisin kotiin. Boom. Lähdetään tekemään käsijumppaa. Marjen, tää on viimeinen reini Marjalla. Joo. Marjen vika reini, sitten Marjen lepää, tankkaa ja kasvaa. Mutta nyt käydään vielä hakemaan verta vähän hauksiin ja ojentajiin.
Tultiin vähän reenalle. Käsi jumppaa, Marien vika reeni. Sitten alkaa tankkailut. Kaikki reenataan kolmisteen käsiä täällä. Ihan hyvä sali. Päästiin itse asiassa ilmaiseksi, koska Marjo on kilpailija. Ja tää sali päästi meidän koko poppoin ilmaiseksi salille. Erittäin mukavia ihmisiä. Ja mä tykkään tästä salista. Vähän ruuhkainen ehkä, mutta nyt onkin ruuhka-aika, niin ei voi minkään. Huhhuh, pitkä päivä. Erittäin pitkä päivä. Tossa vielä reenin jälkeen mentiin hotellin hierontapaikkaan. Sellaisen hieno hierontapöytä. Käytiin siellä vähän hieroa Marjeen. Mä laitoin Marjalle vähän nesteitä liikkeelle. Ja nyt mä pääsin vihdoin omalle hotellille nukkumaan ja huomenna päivä uusi. Päivä numero 2 käyntiin. Kello on jotain 2 tällä hetkellä. Rauhallinen aamu otettiin tossa. Nyt mä saavuin tänne kisahotellille. Ja kohtaan kilpailijakokous. Ja mennään katsomaan mitä tapahtuu. Äsken mä mietin, ihan kun se tuli kyllä orgio, kun haisee niin pahasti pillu, mutta sitten mä tajusin, että täällä on kehorakenne, että kaikki on saamassa kalaa. On semmonen sillakaan tuoksu kyllä tällä hetkellä. Nyt odotellaan tietoa tässä, että pääseekö Marje top 10 sakkiin. Jos pääsee, Marjen kisat jatkuu. Arvio vähän nipin napin. Marje on syönyt ja juonut. Possu. Elikkä jos Marje joutuu tuonne 10 sakkiin vielä, niin Marje maso kyllä pullolla. Ainakin suoret näkyy. Mutta nyt katsotaan tieto, päästäänkö top 10 sakkiin. Jos päästäis kisat jatkuu, jos ei, niin me lähdetään lisää syömään tästä. Hyvää huomenta! Täällä on aurinkoinen päivä tänään. Nyt on viimeinen päivä. Huomenna on lähtö kohti Suomea. Mari jatkaa kohti Amerikkaa. Ja tultiin remppailemaan taas, eli salille tultiin tekee selkäjumppa. Eilen mulla tuli pieni työkatastrofi. En päässytkään lähteä Marin mukaan, mutta koko eilinen päivä mulla meni sitten työhommien parissa, joten eilen ei sitten päästy kuvailemaan mitään. Kisat meni suht hyvin, kunnon puolesta ainakin Marjalla oli varmaan tyytyväinen. Joo, kyllä. Marjo on tällä hetkellä sellaisessa välivaiheessa, kuuluuko fitnekseen? Fysiikkaan. Marjo on vähän puolivaiheessa, kuuluuko Marjan fysiikkaa vai kehorakennukseen? Eli pitäisi joko muutama kilo tiputtaa tai muutama kilo ottaa lisää lihasmassaa. Nyt pitäisi tehdä päätöksiä, kumpaan mennään, mutta nyt Marja menee Amerikkaan kilpailemaan fysiikassa. Ja sen jälkeen Marja varmaan tietää vähän paremmin kilpailusuunnitelmat. Vai? Ehkä. Sitten mietitään. Mutta nyt käydään vielä jumppailemassa ja katsotaan miltä Marjan selkä näyttää, kun Marja on syönyt kuin possu. Pitkä romainen reissu on tullut päätökseensä. Kiitokset kaikille taas, kun katsotte videon alusta loppuun. Muista tilaa kanavaa ja ensi kertaa.